katuja maailmaan. Mennään sinne, missä pippurit kasvaa. Syödäänkö sormilla vai puikoilla? Aivan sama, munan on hymy huulilla. Lisää chiliä, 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 kokki on aivan liekeissä. Lisää chiliä, chiliä, chiliä. Ai ai, polttaa, polttaa. Aika rambaa! Tänään matkamme tulisen keittiön kotimaa, Meksikoon. Meksikosta on kotoisin myös Hannien ja Sienan isä Luis. Meksikon mummin takapihalla kasvaa appelsiinipuu. Tuossa kuvassa he ovat torilla ostamassa aineksia tortilloihin. Torilla myydään myös kuivattuja heinäsirkkoja. Laitetaankohan niitä tortilloihin? Mutta voi tortilloja tehdä Suomessakin. Katsotaan, miten niitä valmistetaan Hannien ja Sienan perheessä. Hola! Bienvenidos! Hannia ja isä ovat jo työn touhuissa leipomassa tortillataikinaa. Katsotaan, mitä taikinaa tarvitaan. Ainakin maissijauhoja. Así. Faltan otra. Otra más. Dos. Tres. Muy bien. Ahora vamos a echarle un poco de sal. Bueno, un poquito más. Ok. Ya. Bueno, aquí. Un poco de sal. Sí. Con cuidado. ¿Se siente pana? ¿Suola? ¿Eh? ¿Suola? ¿Suola? Ya. En el más suola. Más agua. Ya lo puxi vetta. Muy bien. Otra vez. Muévelo. Bien. Así, muévelo. Así. Así. Mueve bien. Mira cómo son tejera. Bendito de harina. A ver, así para que se quede mejor. Eso. Muy bien. Eso. Mira qué bonita te salió tu masa. ¿Viste? Ahora, vuélvelo a hacer así. Aplástalo. ¡Hannia! ¡Näytä, mitä sinä leivoit! Pallo. Wow! Valtava taikina pallo! Rikki. Bueno, y ahora vamos a... Mikäs vempele tuo oikein on? Muy bien. Liittyyköhän se tortillojen tekemiseen jollain tavalla? Hei! Nämähän näyttävät ihan pullilta! Eikös meidän pitänyt tehdä tortilalettuja? Plancha. Y te voy a explicar cómo. Primero ponemos esto así. Y aplastamos un poquito. Sí. Y ahora uno y cuidado con tu mano y tú fuerte. Eso, yo te ayudo acá. Muy bien, otra vez. Así, mira. Wow, y le damos la vuelta. Y otra vez. ¡Ajá! Taikina palot litistetään tuossa koneessa. Miten raskasta! Hannia on oikea voimanpesä! Aika rähtee! Otra vez. Mira sille mi tortilla. Onpas litteä lettuun se lätty! Siinä mössäävät avokaadot. Uska tai älä! Tuosta vihreästä mössöstä syntyy herkullista guacamole-sosetta. Sitä laitetaan tortillalettujen sisälle. Kyllä onnistuu. Avokaadot ovat vähän niin kuin meksikolaisia leivän päällisiä. Kuten meillä vaikkapa kurkku. Molemmat ovat vihreitä, mutta yksi ero niillä kuitenkin on. Kurkku on vihannes ja avokaado on hedelmä. Pystyy kyllä. Buen provecho. Nyt kääritään hihat! Ei kun tortilla! Ja syödään! Ja siena. Tortillat ovat mahtavaa ruokaa! Käärön sisään voi laittaa ihan mitä tahansa! Tortilan nimi muuttuu täytteen mukaan! Erilaiset tortilat ovat kuin Karjalan piirakoita. Perunatäytteestä tulee perunapiirakka! Ja porkkanatäytteestä tulee porkkanapiirakka! Tiedes otro, mija? Oh, kata! Hei! Mitäs täytteitä nuo oikein ovat? Ne näyttävät ihan heinäsirkoilta!
on hyvä. Tosi paljon hyvä. Tortilat ovat todella mahtava ruoka. Sisälle voi laittaa vaikka heinäsirkkoja. Adios. Adios, Chile. Adios, Annia ja Siena.